No niin, iltapäivää minunkin puolestani, eli olen Lindmanin Maarit sieltä Lohjalta ja varhaiskasvatuksesta tai paremminkin sanoen kasvatuksen ja opetuksen tukipalveluista. Että teen muutakin työkseni kuin sitä erityispäivähoitoa, että aika paljon sitä laadullista kehittämistä varhaiskasvatuksen puolella. Nyt mun täytyy heti ensiksi kysyä, että olenko mä ihan ainoa varhaiskasvatuksen edustaja täällä. Olen näköjään. Ja ihan ekaa kertaa neuvolapäivillä, että vähän tämmöinen erilainen konteksti kuin normaalisti, mutta jos tässä tulee jotain sellaisia käsitteitä nyt esille tässä mun esityksessä, mitkä jää mietityttämään, niin kysykää sit ihmeessä tämän jälkeen. Ja nyt etsin tuolta sen esitykseni. Eli tarkoitus olisi nyt sitten avata vähän tätä kehityshäiriöiden tunnistamista varhaiskasvatuksessa ja myöskin yleensä lapsen kasvuun, oppimiseen, hyvinvointiin liittyviä riskitekijöitä ja niiden tunnistamista. Niin kuin Mirka tuossa mainitsikin, niin mennään noihin taustapalluroihin ensin. Et siellä tärkeinä työkaluina terveydenhoitajalla neuvolassa on se vanhempien haastattelu ja lapsen havainnointi. Ja meillä siellä varhaiskasvatuksessa vanhempia tavataan päivittäin ja lasta toki havainnoidaan niin kuin ihan joka päivä. Ja niitä havaintoja dokumentoidaan. Kerron niistä sitten myöhemmin, niistä työkaluista. Mutta se on ehkä se erilaisuus, mikä tulee, että neuvolasta tavataan lasta harvemmin ja sen takia neuvola ihan varmasti hyötyy hyvin paljon niistä palautteista, mitä meitä sieltä varhaiskasvatuksesta tulee ja niistä yhteistyörakenteista, jotka ollaan tässä sanotaan, että parinkymmenen viimeisen vuoden aikana kehitelty. No taustallahan siellä on meillä erilaiset lait ja asetukset. Mä oon tuohon muutaman poiminut valtioneuvoston asetus neuvolatoiminnasta, jossa todetaan, että tuen tarpeen tunnistaminen tulisi tehdä mahdollisimman varhaisessa vaiheessa ja tuen järjestäminen viiveettä. Ja tarvittaessa pitäisi tehdä yhteistyötä kunnan eri toimijoiden kanssa, niin kuin varhaiskasvatus ja oppilashuolto. No, oppilas- ja opiskelijahuoltolaki pyrkii järjestämään varhaisen tuen, turvaamaan sen lapsen oppimisen, terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseksi. Ja terveydenhoitajahan on oppilashuoltopalveluissa sitten oppilashuoltohenkilöstöä. No, perusopetuslaki säätää, että lapsella on oikeus tukeen heti tuen tarpeen ilmetessä. Ja jos lapselle tulee antaa tehostettua tukea tai erityistä tukea, niin se tulee tehdä moniammatillisessa yhteistyössä. Eli se arvio käsitellään moniammatillisesti. No, meillä on nyt tällä hetkellä juurikin valtakunnalliset perusteet esiopetuksen opetussuunnitelmasta jo olemassa ja kovasti paikallisella tasolla paikallista opetussuunnitelmaa juurikin laaditaan. Ja esiopetuksen opetussuunnitelmassa tuki luvataan järjestää heti, kun se tuen tarve ilmenee, eli mitään diagnooseja meillä ei sinällään odoteta, vaan että kun se havaitaan kenen tahansa havaitsemana, niin se tuki järjestetään. Ja myöskin ensisijaisesti siinä lapsen omassa opetusryhmässä joustaviin järjestelyihin. Sitten mä kerron vähän, että minkälainen kaupunki toi Lohja tuossa maailmankartalla on. No, äsken viittasin siihen opetussuunnitelman perusteisiin, että tuki tulisi järjestää siinä lapsen lähieskarissa. Ja Lohja on siitä erityinen kaupunki, että meillä lapset saa tuen siellä lähipäiväkodissa tai sitten siinä lähieskarissa. Eli meillä ei niitä erityisryhmiä ole. Lohjalla on 47 000 asukasta ja
73% 1-5-vuotiaista lapsista on päivähoidossa ja esiopetuksessa sit ihan liki kaikki 99% varmaan osimoilleen. Eli se tarkoittaa sitä, että aika monen lapsen kohdalla sitä yhteistyötä sitten neuvolan kanssa päästään tekemään siellä alle-eskari-ikäistenkin kohdalla. No, millä tavalla me sitten pystytään järjestämään se tuki lapselle sekä myös niiden riskien arviointi ja takaamaan se, että normaali kehityksen lisäksi me pystyttäisiin tunnistamaan myös niitä kehityksen riskitekijöitä ja palvelu ohjaamaan sitten edelleen. Niin meillä on tämmöisiä laaja-alaisia erityislastentarhaopettajia. Heitä on 10 kaupungissa, eli lapsi on 2300 päivähoidossa Eskarissa Lohjalla. Niin tuommoinen 200 lasta per laaja-alainen erityislastentarhaopettaja. Eli ihan siellä yleisen tuen tasollakin meidän erityislastentarhaopettajat työskentelee, että kaikilla tuen portailla, yleisen tuen tasolla, tehostetun tuen tasolla sekä erityisen tuen tasolla. Ja opastavat, konsultoivat, ohjaavat siellä henkilöstöä. No, sen lisäksi meillä on erityisavustajia toki, ja sitten ollaan jonkun verran voitu käyttää ryhmäkoon pienennystä myöskin. Ja meillä on varhaiskasvatus sekä neuvolapalvelut on alueelliset. Ja se helpottaa hyvin paljon tätä meidän yhteistyötä. Ja sen lisäksi, niin kuin Mirka kertoi, niin meillä on neuropsykologin palvelut omassa kaupungissa, lasten neurologin palvelut, alle kouluikäisten lasten psykologipalvelut. Muilla kuin eskari-ikäisillä on perheneuvolassa ja sitten tietysti oppilashuollon osalta eskarilaisilla koulupsykologin palvelut ulotetaan sinne esiopetukseen saakka. Ja tämä, että meillä on omassa kaupungissa kuitenkin näitä palveluja saatavilla, niin helpottaa aika tavalla sitä tuen järjestämistä, koska tutkiva taho, arvioiva taho myöskin niin kuin tuntee sen kontekstin, missä tukea järjestetään. Et joskus aiemmin muistelen, että kun tutkittiin muualla kuin Lohjalla, niin sieltä helposti saattaa tulla suositus, että erityisryhmään lapsi. Ja sehän on jo semmoinen ristiriitatilanne sit siinä huoltajien kanssa, että kun ei meillä ole, että me järjestetään se tuki toisella tavalla, että otetaan huomioon ne lääketieteelliset psykologiset lausunnot ja pyritään järjestämään se siellä lähipäiväkodissa Eskarissa mahdollisimman hyvin se tuki. No, mitkä ne yhteiset tavoitteet sitten on, niin ihan tärkeimpänä minun mielestä on tuo asiakaslähtöisyys ja sen oivaltaminen, että kuka siinä on se asiakas. Eikä varhaiskasvatuksen tärkein tehtävä on kuitenkin se tuen tarjoaminen, ei niinkään niiden niinku ongelmien etsiminen, vaan lapsen vahvuuksien kautta jokaiselle lapselle pyritään järjestämään se paras mahdollinen tuki juuri siinä hetkessä ja siinä ryhmässä, missä hän normaalistikin on. Ja pyritään myös ennakoimaan näitä riskejä ja kehitykseen liittyviä häiriöitä, tai sanotaan, että madaltamaan niitä ja ainakin ennaltaehkäisemään niiden ongelmien kasautumista sillä, että me pyritään tarjoamaan mahdollisimman laadukasta yleistä tukea. Ja yhteistyössä huoltajien kanssa, yhteistyössä neuvola ja muiden toimijoiden kanssa. Ja tarkoitus olisi saada se dialogi sillä tavalla, että se olisi kunnioittavaa ja luottamuksellista huoltajien kanssa, neuvolan kanssa ja nimenomaan sen lapsen parhaaksi, että se lapsi sieltä pengotaan ja löydetään, että hän on se kaikista tärkein. No, oikeudenmukaisuutta pyritään turvaamaan sillä, että meillä on yhteisesti sovitut rakenteet, jotka toimii sitten joka alueella yhteistyössä. Kohta kerron niistä sitten vähän enemmän. Ja oikea-aikaisesti tarkoittaa sitä, että tukea järjestetään heti, kun se tuen tarve ilmenee. Ups, 5 minuuttia. Okei. No, nämä rakenteet sitten, niin meillä on olemassa tämmöinen varhaiskasvatuksen moniammatillinen ryhmä, jossa varhaiskasvatuksen on mahdollista konsultoida terveydenhoitajaa sekä sitten toisinpäin. Eli
pystytään niihin ikäkausitarkastuksiin liittyen käyttämään sitä ikäkausitarkastusten tietoa hyödyksi sekä myös niin kuin keskustelemaan siitä, että millä tavalla lapsi edistyy. Että se on se kaikista oleellisin ja tärkein. Ei se poikkileikkaustieto siitä, että mitä lapsi, mitä taitoja, mitä osaamista lapsella tällä hetkellä on, vaan se, että miten hän edistyy, miten hän oppii, kun hänen ympäristö järjestetään niin, että hänellä on mahdollisuus oppia. No sitten meillä on esiopetuksessa tämmöinen pedagogisen tuen ryhmä, vastaa tätä varhaiskasvatuksen moniammatillista ryhmää, sekä tietysti yksilökohtainen oppilashuoltotyö, jossa voidaan asiantuntijaryhmä koota yksittäisen lapsen tueksi ja perheen tueksi. Ja Mirkka tuossa Latukusta, eli lasten ja nuorten kuntoutustyöryhmästä kertoikin jo, ja meillä on siihen yhteinen lähete olemassa, eli aina kun lapsi on päivähoidossa, varhaiskasvatuksessa, esiopetuksessa, niin se lähete on silloin aina kaksiosainen, että siinä on sekä neuvolan että varhaiskasvatuksen osio. No, jokaiselle lapselle laaditaan yksilöllinen varhaiskasvatuksen tai esiopetuksen suunnitelma. Esiopetuksessa se on oppimissuunnitelma nimellä, joko tehostettuna tai yleisen tuen suunnitelmana, tai sitten HOIKS. Ja siinä se koostuu, se lapsen yksilöllinen suunnitelma, että siellä on pohja havainnoinnille, eli esimerkiksi kielellinen kehitys, vuorovaikutustaidot, hahmottaminen, SOS-emotaidot, niin me havainnoidaan ja pidetään se ajan tasalla, johon perustuu sitten se lapsen suunnitelma ja myöskin se edistymisen seuranta sitten suhteessa siihen arkeen. Eli pyritään löytämään se lapsen lähikehityksen vyöhyke ja opetuskasvatus on parhaimmillaan silloin, kun se kohdentuu just siihen lähikehityksen vyöhykkeelle. No sitten meillä on käytössä nämä neuvolan palautteet. 4-vuotiaiden lasten kohdalta, jolloin on laaja ikäkausitarkastus, niin saadaan jokaisesta lapsesta palaute varmaan suhteellisen kattavasti ja muiden kohdalla sitten tarvittaessa. Eli 3, 4, 5 ja 6-vuotiaiden kohdalla on tällainen lapsen kuvaus lapsesta ryhmässä. Lähetetään ikäkausitarkastukseen sinne terveydenhoitajalle. Ja esiopetuksessa tuki järjestetään kolmiportaisena ihan jo perusopetuslain pohjalta. Ja meillä on varhaiskasvatuksessa Lohjalla päädytty siihen, että me järjestetään myös varhaiskasvatuksessa tuki kolmiportaisena. Okei, nyt mä oon suhteellisen hyvissä ajoin. Eli ihan noita tulevaisuuden suuntia. Niin ajatuksena olisi, että me voitaisiin tehdä tästä paperinmakuisesta yhteistyöstä enemmän yhteisöllistä, saattaa ne palvelut sinne lapsen luonnolliseen ympäristöön. Ja sitä uutta teknologiaa hyödyntäen pystyttäisiin kohdentamaan sitä resurssia just sinne, missä sitä eniten tarvitaan. En vielä tiedä, miten se tehdään, mutta se häämöttää siellä jossain tulevaisuudessa. Kiitos.